Eli lähdetään sitten tekemään tämmöistä ihan perus solakka streameria. Siinä on Eumerin uutta alumiinista teardroppia pisaraputkea. Ja siihen lähdetään vääntää lanka kiinni tuohon alumiini eteen, alumiiniputken eteen. Ja ensin alussiiveksi valkoista kettua, pohjanukka pois, hiukan muotoillaan, mutta yleensä tuommoisena putken mittaisena hiukan yli. Kiinni. Sitten otetaan hopeata Angel Hairia siihen molemmille kyljille. Leikataan ylimääräiset pois. Hiukan eri mittaisiksi, ne elää siellä sitten paremmin. Toinen nippu valkoista kettua. Ylimääräiset pois. Muotoilu. Hiukan pidempänä kuin edellinen kettunippu siihen päälle. Noin. Sitten pehmeätä naturaali grisliä kukkoon. Kiinni. Pihdit. Kierretään siihen häkinä. Koko pieni sulka siihen vaan, niin saadaan hiukan profiilia. Tarkoitus tehdä semmonen kuitenkin kohtuu pienen profiili omaava salkki streameri, ei mitään pääskysen kokosta. Johonkin tilanteeseen tietysti isompaa, pienempää, tuuhempaa, niukempaa. Otetaan grizzly, sama äkilähöyhän toiselle puolelle. Ja sitten toiselle puolelle. Ja nämä pehmeät, näitä ei kannata stripata, halutaan, että nämäkin tulee nämä pehmeät täältä, niin ne jää kasvattaa tuon etupään profiilia hiukan. Ne ei niitä kannata sieltä strippailla, sinne jää mitä jää. Mahdollisimman tarkkaan tuolla leikataan poikki. Muodostan sen jo hiukan päätä. Tämä mustaa kettua. Mitataan tämä oikea pituus. Siihen sormet. Leikataan päät tasaiseksi. Laitetaan se tuplaamalla, niin saadaan tähän etupäähän tuo mustaa paksummalti ja sitten se nätisti kapenee tuonne päähän, kun tämä käännetään tuosta. Niin musta pää, mikä salakalan kai ruukaa olla. Sitten lanka tuonne ihan eteen. Kaksi kuitua sinistä Crinkle Mirror Flashia. Annetaan ihan molemmille kyljille. Noin. Siinä. Pikaliimaa. Ja
reilusti tuohon lankaan. Noin 10 senttiä. Riittää helposti siihen, että lähdetään hiukan isontaa jo tätä päätä. Noin. Sitten leikataan lanka pois ja saksien kärjellä tää langan pää tuonne liimaan. Katsotaan onko kimalteet ja noin oikein mittaiset. Lyhennetään hiukan tarvittaessa. Ja se olisi siinä melkein valmis. Nyt tää pää lakataan yläpuolelta mustalla lakalla ja alapuolelta punaisella lakalla. Sitten laitetaan tarrasilmät siihen ja lakataan pari kertaa kiiltävällä lakalla ihan tarrasilmien päätä siten, että ne jää sitten sinne ne silmät kiinni. Ja täällä on siellä vaiheessa, eri vaiheessa olevia perhoja tämmöisessä pyörittimessä. Näitä on, tää on hyvä siihen, että pystyy, ei tarvitse pyöritellä tuossa penkissä sitten ihan puolta tuntia ja siinä olisi siinä vaiheessa, kun on tarrasilmät laitettu ja kerran toi punainen ja musta lakka siellä ja kerran lakattu sitten kiiltävällä kirkkaalla lakalla päältä. Sitten tämän jälkeen tää leikataan, tää pää poltetaan ja sitten lakataan vielä kerran se pää. Ja laitetaan siihen tommonen toi punainen koukunpidikeputki tuomaan vielä vähän lisää sitä iskupistettä siihen. Mutta lopputulos on sitten ton näköinen.